Minä menen kalaan, mutta ensin minä tarvin mattoa. No niin, nyt löytyy matto, iso matto. Toivotaan Kara onnea. Tänään on hyvä kalapäivä. Minulla kala syö jo. Kohta kala tulee. No niin, nyt mä saan kalaa, mutta pieni kala. Oi, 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 oi. Nyt pitää laittaa uusi mato. Kun kala syö mato, kala syö madon, pitää laittaa uusi mato. Nyt mä laitan pois, koska pieni kala. Mä haluan iso kala. Kouvolassa on paljon joki ja järvi. Kalastus on hyvä harrastus. Minä tykkään matu onki. Se ei tarvitse kalaa lupaa. Jor haluan lupaa. Mene arra. Siellä voi ostaa lupaa. Minä tykkään kalastaa. Tykkää sinäkin.